No niin, perjantai-iltaa tässä vaan. Tässä poikkarina nyt on tullut puikkariin ja semmoiseen tapahtumaan kuin Ysäri 90-luvun diskomusiikkia. Soitellaan tuttu kaveri täällä DJ soittamassa ja on muitakin paikalla tämmöisiä legendaarisia DJ:tä. Ja mennään nyt sitten katsomaan tuossa kohta, että keemit on jo alkanut ja taas nyt nähdä, että muistuuko mieleen vanhat biisit tuossa 90-luvulla, kun tuli panitettua, niin kaikkea tämmösiä, mitä nyt näitä oli, snappia ja oli se kulttuuribiit, no mikäs? No nyt ei muista niitä, mutta kohta mennään tästä sisälle ja katsotaan, en ole aikaisemmin tuolla missä piletyksissä ollutkaan, että kääntynyt joskus aikoinaan tuossa Narikassa ja keskellä viikkoa oli siellä, niin ei siellä mitään ollut. Ei muuta kuin lähdetään tästä sisälle.